oot tyttöystävän teosta. Ihan, oot kokoonna. Sä oot raiskannut tämän ihan nyt. Eihän siellä oo ennen Nyt oot raiskannut se. Tässä tilanne tuolla. Kaksi poliisi aattoon ja joku sankari saata. Poliisi sanoi, että otetaan sinut kiinni. Joo, minä olen nyt menossa sinne rantaan. Rannassa käymä ja katso tätä, montako lipunhakijoita siellä on. Kellekä kuka on se onnellinen, joka saapi lipun rokkisille. Niillä isoimmilla sillä kato, ei niitä riitä pokka tulla hakemaan. Siinä on. Siinä lukko 2013, mutta kyllä ne kääpi, kun se antoi ne järjestäjät mulle niitä. Joo. No toivottavasti kääpi. Onhan siinä katsottu JPG ja Sapotaken kuva. Niin. No niin, joskus. Se on joku painovirhe varma. Joo. No. Mutta ei mitään. Muuten muita etu, no en tiedä tulloko ne. Kyllä ne olis tässä etukettä ollut sitä, niin. Kato. Mutta se on se kynnys, kato, niin iso tulla. Niin. Kyllä ne oven taakse tulla, mutta ei ne tule sitten hakemaan kuin käskyt. No. Jos tullut, niin myöhässä on. Niin joo. Näin. Ei mitään. Hei. Sen käypä kahtamassa tuota kirppari Kalle. Että Kallehän on minun kaveri, joka tuon kirpputorin pisti pystyyn. Joo, nythän teillä on jo erinäköistä. On tavarata tullut. On tullut tavarata, joo. Minä olen pikkuinen kala. Siinä on Zubel sille elokuva. Tuommoinen olisi mukava, kato purukumikone. Vielä sentillä toimi. No mikä karkkikone tämä? Karkkiautomaatti. Kortsuja tuo. Kortsujalla, että sieltä tulisi aina kato. Joo, teillä on kirppari Kalle. Sanopas Kalle katsojille, että miten ne bisnekset on sujuu. Varsin kivasti tää on porukkaa tullut ihan yllättävän nopeasti. Joo. Kuvittelinkaan. Kyllähän ne varmaan tullut sitten vanhatkin asiakkaat, mitä on ennen. Kyllä, niitä on käynyt täällä näin. Joo. Hei, kun vaan kaikki käymään Kallen kirppiksellä. Hey girl, I sing you all of a song. I feel you fat pussy, I feel you fat pussy, I wanna lick your wet. Hey girl, do you wanna touch my body? Hey girl, you wanna touch the body? Hey girl, I feel the wet pussy now. Joo, se on keskiviikkoilta. Kello on jotta 5 nurttia. Lähettää tuos lenkille ja Ukkonen oli tuossa vähän vettäkin ripsotti. Että kyllähän tuo tiesi niin kuumo ole, että Ukko unohtuu. Nyt lähettää lenkille tuolla. Eilen tuossa mietin vähän, niin tuli siihen tulokseen, että kyllä ne laavan tänään jäi välistä oluenjuonit ja rillailut, että tuota kun ei tie mieli, niin ei tie mieli. Se on näin yksinkertainen juttu. Mitä helvettiä minä sitä olutta lähden nuomaan tuota sinne roppaan lyömään, sitä ei tie mieli. Minähän en oo semmonen, että ja minä en oo ikinä ollut semmonen, että minä lähden ottamaan olutta sen takia, että minä miellyttäisin muita kavereita tai muita, että tuota. Ei semmoisella mitään järkeä, että se pitää. Sillä otte, jos tekee mieli. En minä tiedä. Ei mulla montoa kaveria sillä ole, jotka
säännöllisesti reinoo. No kirppari Kalle on. Ei se Kallekaan nyt joopassa maalalla, mutta kirppari Kallekin on harrastanut vapaaottelua ja nyrkkeilyä ja näin, että Kalle on kuitenkin niin. Kallella on noita lajikohtaisiakin reinejä on. Tää nyt se tietenkin reino sen, minkä se kerkii, että nyt kun se on yrittäjä vielä, niin aika on tiukille. Väärältä puolelta, että semmosia kisat on ennen vanhaa. Tietysti maaseudulla sattua ihmisiä. Porukkata on perkele kuin hirvi peijaa siis. Tuossa torilla on ollut ainakin yleensä, jos olisi käynyt tarinanrukka vitosen vaikka kertomassa paskasesta persereijästä. Tarinanrukka vitonen liveen. Paskasesta persistä perkele. Sontanen takapuu. Ei vittu. Nyt olemme kotona, jee! Kyllä kun ne poliisit otti sen ukon kiinni, niin minä en kerennyt kaikkea kuvata. Minä kuulin mölinätä pihalta, niin minä tulin silloin pihalle, niin ne käskytti sitä ensin. Ja mutta sitten ne kuitenkin se suht raahallisesti sinne aattoon, että mutta tää tykkää, että en minä tiedä mikä sinne ulos se on. No niin. Ei mitään. Ihmeet. Kyllä tuli komi. No niin. Kommee ukko tuo. Käypä nyt joka jätkä. No nyt alkaa tulla kuvia sitten. Otetaan nyt. Videokamerakin näkyy varmasti. No erittäin hyvä. No niin.